No niin. Siellä on lustia sisällä. Eiku Oh my god! Tuli jääkarhu! Näin. Tuu! Moi, jos haluatte liittyä tuolla alhaalla... luolassa, täällä on alhaalla, turpa kiinni. Tänne pääsee mukaan silleen, että ostat sponsori 5 eurolla, niin me lisätään sut whitelistille. Tää servo on 24H auki. Hökäle on tässä. Hökäle on vähän kallu. Mä tiedän, että Aternos-servon saisi ilmaiseksi, mutta kun ne on ihan paskoi, meillä oli semmonen, mutta eti kun sinne liittyy joku 3 ihmistä yhtä aikaa, niin se rupeaa lakaa ihan. Mä joskus annoin väin vaan liittyä mun Aternos-servuun ja se niinku kaatui välittömästi. Sinne kerkäs tulla joku 5 ihmistä ja pups. Suffering from success. Suffering from success. Mä oon täällä. Kerro. Hei natkar. Mä näen wasabi vittu. Tuhasta riittää, hän vala. Sorry Bridey. Yritän etsiä teijät, missä päin te ootte? Jossain jäätikön takana. Täällä on jäätikkö. No mä vaan. Mä haluun mennä tonne jäätikölle seikkailemaan. Morjesta! Mitäs mä tänne satuin tippumaan? Moi, mites sä nyt tänne tulit nää, hei? Mikäs joku klitta? Hei, Iglu 246, nyt kerro sun minenimi, niin me addetään sut tänne. Wasabi ja Jusu, voitteko te vähän heille piikkata, kun tuolla on niinku nopeja ihan niin maan perkeleesi. Genos. Tää on rastustekniikka. Mitä vittu? Tänne pääsee sit vaan 40 sponsoria yhtä aikaa, mutta mä luulen, että se ei ongelma. Tai joku 30. Niin. Äkki. Mitä vittu, täällä on käynyt ne. Paista soimaan Minecraft-musiikkei. Mitä vittu valla? Sä vei puolet heltistä. Miro vei mun tavara. Kiit. Hei Piido. Hei Piido. En oo käyttänyt morklienttiä. Mut fakta on se, että Alisan, tai Jusun GF Alisa on gangsta. Nää Minecraft-musat on diippei. Tää! Mitä vittu? Mä oon tiennyt jo puolet tästä servun kuluista takaisin. Niin, Natkori. Niin, Natkorikin sponsoroi true. Natkori olisi kyllä saatettu invata muutenkin, mutta... Ei pupsi. Älä perusponsoria. Kaikki aiken jutkui täällä, ei mulla muuta. Ympärä, oot vaan karku, et on niin rikas kuin me. Niin onkin, onko sinne niin jotain ongelmaa? Oli se nyt loppuun. On. Saako Grieffeistä bännit? Vaan jos sä grieffaat semmosten taloja, joista mä pidän. Eli Natgoria saa grieppaa. Miro, muutetaanko me yhteen? Hei! Entä tää on aika tylsä paikka. Mikä kaupunki tää on tällä kertaa, Wasabi? Kerava. Oisko... Minne päin on miinus? Hei, Miro. Se on hyvä kiinni. Äijää vittu. Ei, mä menen etsiin. Mä menen perustaa jonkun yksinäisen paikan, vaan haistakaa vittu. Mä menen tonne. Meil Samit. Itekki. Mä menen perustaa tuon islami. Viro, älä tapa niitä. Mä löysin ihan Meillä on varmaan puhelinmyyjä. Todennäköisesti Santtu puhelinmyyjä. Mä oon luolassa. Ei. Mä menen etsiä kyllä toisen päivän rakentaa taloa. Täällä oli jotain neekki. Kuka toi on wasabi? Onks täällä wasabi? Minkä täällä on... Mä tulin tänne etsiin Rovaniemeen ja sit mä vaan löydin joku vittu wasabi. Hei, mitä vittua? Miks te nukutte vierekkäisissä sängyissä? Sori siitä. Hei, mä kuolin vittu. Ottiks sä mun? Jos sä veit kaikki mun... Miro, missä mä oon? Hei! Vähäs... Miksinko Jusu tapoit mut ja veit mun kamat? Menit nukkuun mun pyttiksen kaa viereiseen sänkyyn. Mitä helvetti? Alisa puora. Täällä on Darko. Joo, täällä on... No voi vittu Alisa. Wasabi. Niin? Raidaa kaikki, mä enkä rakennaa OP:t kamat jonne. Sori jos voimafantasi on täällä. Tää menee taas siihen, että Wasabi ei nuku tuntiakaan, se pelkästään pelaa Minecraftia. Ja sit meillä on joku kahden viikon päästä pilven piirtejä. Munkin sänky vietiin, mulla oli liila sänky. Munkin oli liila sänky. En oo nähnykään mitään liilaa sänkyä. No sä tapaisit. No niin, tervetuloa Emil Arvela, pääsit meidän servulle nyt kun sut on juutaloitu. Meillä on huora kuopassa. Ei! Huijau! Kuinka?
Mä tykkään tosta, että vaan liivaa, jos se ei oo. Hyppertä on mä pistin mun kultia uuniin. Seuraava asia, mitä mä kuulen. Valah. Sä sutua. Sä suutuu. Mustaksi muutua. Ei ollu hauskaa tulla. Tai aina kun arabi tulee sanoa, että sinä suutua, mustaksi muutua. Ei vittu! Okei, mä selvisin, ei mitään. Moi Pyrtsy. Moi. Moi Protskupapu. Vännään jos häkkää, jos maksat 5 et tuu tänne syy. En jaksa kattoo no. Syy läppä. Pyro vaan huutaa kello. Mitä sä säikähit? Mitä täällä mukaan on, joka on niin paha? En mä pitäisi mitään, kun mä huusin ja unohdin mennä mutelle. LG Water Bucket Challenge. Sepä se. Miks mä oon täällä? Koska sun äiti synnytti sut. Niin. Aika outo kysymys. Ja paska loppuu sit, kun suoli on tyhjä. No näinhän. Juh! Onko kellä muilla timantteja? Ei oo vielä. Mä löysin 8, aika vähän. Joo, ollaan ekoja, ollaan ekoja. Mä oon menossa mainoon tuolta vasta. Mä löysin mustan. Mä löysin mainoon, mäkin löysin Timu. Ei vittu. Ei. Viro, mä unohdettiin sanoa, että eka. Eka. Mä kerkesin sanoa. Ei ollu. Mitä? Ei toimi Suomessa, ei toimi Suomessa. Toimii. Mikä vittu? Siis mitä on just kävi? Ja sitten sillä, että tällä servulla saa olla Infinity ja Mending samassa bovissa, ok? Ok. Vittu. Kuka noissa ei saisi tehdä? Missä hän hintti roleplay kossa us servilla saa ekottella? Ei kun mä vaan kuningaskunta roleplay servilla. Minecraft high school roleplay. Nukkuu tai disconnect. Ok, hetkeksi. Arska. Mitä? Ha, en mä sulle puhu. Joo. Mitä? Niin, tilasitko sä ruokaa? Mä tilasin Santulle ja mulle. Et sä kysy mullekin. No en mä huomannut. Mitä se tullu jo? Mä söin sen jo. Minkä? Sen pizzan, minkä mä tilasin. Se ois tullu jo. Mä olisin tilaa koko kohtauksena, et nähnyt mun viestiä. En nähnyt sun viestiä. Mitä sä oot tilannut sitten? Siis mä kävin hakemassa sen tuolta semmosella alennuskupongilla. No saiko Santtu? Family drama. Kyllä Santtukin sai siitä. Virpi on vähän amatsyy. No entä jos tilaat ite sieltä? Paljon, saa vielä puolisen tuntia. No, kun mä pistin viestiä tilaa valmiiksi, mä maksan sitten. Katot Interpizzan nettisivu. Mä oon tullut nälkä, on se mitään saa pissiä ruokaa. Onko se Santukin syönyt jotakin kuitenkin? No yhden palan pizzaa, mutta... Eikö se nyt sitten miksikään tullut? Niin. Lauta munaa. Plan BTV. Eikö sä osaa tilata pizzaa? Ei. Seisot tuolilla. Pitääkö kokeilla seistä tuolilla? Kokeillaanko seistä tuolilla? Alisa, tiedän sun salaisuuden Jususta. Terveisin Mönjä Mönjä. Mönjä Mönjä sanoo megamuna, se on se salaisuus. Mönjä Mönjä! Ei sun pitänyt oikeesti kertoa sitä. Mitä? Onko se mikro takasi? No niin, joo. Niin, ottiks sä sen mikron takas? Eikö siis hä? Nyt se tuli jostain sen päin. Eikö sä tuli tänne? Laittaa ruokaa lämmittää jossakin. No mä olisin tuonut sen kyllä sinne takaisin. Miksei se tapoimi? Se ei oo seinässä kii. No Venas, mä tuun kantamaan sen sulle keittiöön. Hei, Veeti. Hei, pikkuproidi. Tuletko sinäkin Minecraftiin? Ei kyllä nyt. Sä ostit sen Minecraftin ja sä oot pelannut. Pelasin 3 tuntia. Jonnet ei muista, kun V-partin kulli vilahti vahingossa sen videolla ja sen piti poistaa se tubesta. Kerkis olee hetken siitä. Kukaan ei kerinyt tallentaa siitä videoklippiä jostain syystä, mutta se tapahtui. Tästä ylilaudalla monta lankaa silloin, kun se tapahtui. Ja me oltiin V-partin kanssa Discord-puhelussa. V-partin kulli on nyt kadonnut bitti ja varuun. Niin. Musta ja V-partista on jollakulla Jonnella yhteiskuvat, missä me vaan mätetään semmoista vitu soosia meidän poskeen. Ajattelin, että jollain 12-vuotiaalla mamulla on sun nimmari.
Niin. Hei, itse asiassa sen nimi on Marit. Se kysyi mult tänään, että tykkääkö musta. Ei kun mikä se oli se? Mikä Mitä? Se oli? Mikä se oli? Se homo. Ei. Vaan mikä vaan se skidi Marit. Oli, mistä me just puhuttiin. Niin. Marit. Niin. Marit. Mikä se oli sen? Se on kyllä se äidin nimi varmaan. Niin on, mutta mikä se oli se? Mikä juu? Uskonto. Mikä se on? Mistä ne pitää nyt? Islam. Ei se ole uskonto. Manne! Manne on valempi uskonto kanssa, joo. Mikä servo? Se, tänne pääsee, kun ostat sen, painat sit liityn napista, ostat sen sponsori ja sitten mäntä saa sit tänne. Mä oon syövää. No, mikä liitty uskonto on? Niin, Manne on lukios. DTT. On lukios. Kyllä mä tiedän nää asiat. Manneesta M. Historian ope käy samalla salille, missä mä. Sit mimmeille ovella flex wasabi, hyvin tehty. Mut siis vaan alkoi uskomaan. Hei. Miksi wasabilla on pultti mun armorit? Pistin kameen mode ykkösen. Hei Peter. Hei kaikki jolla Family Guy skinit ottaa armori pois. Menee jonoon. It's him to be. Hei. No sponsoreita. Rip. Jusu, no. Reagoi. No mä bännäsin sen. Joo, se oli jos se maksoi 5 euroa se pääs tänne, mutta se cheatas, dude. No, siitä. Mut missä säännössä ei kyllä lue, että ei saa cheataa. No, me sanottiin, että ei saa cheataa. Niin, me sanottiin, että ei saa cheataa kerran. Ehkä se ei kuulu. Tää oli exit-scam. Tää oli exit-scam. Ako, miltä mun skini näyttää? Mitä? Sä oot kissa.